partiohistoriasta ja tällä kertaa niin kuin lähteiden näkökulmasta, että millä tavalla, mistä löytää, jos partiohistoriasta on kiinnostunut, niin mistä löytää lähteitä partiohistorian tutkimiseen. Mä olen itse tätä alaa harrastanut tietenkin jonkun verran, kirjoitin silloin sen partioliikkeen 100-vuotishistoriaa ja sitten on tullut pari muuta erillistutkimusta sitten partiohistorian alalta ja on ollut aikoinaan järjestämässä Suomen partiolaisten arkistoa silloin ihan opiskeluaikana, että sillä tavalla on aika hyvä käsitys siitä, että käsittääkseni minulle, että mitä lähteitä Suomessa partiohistoriaa on käytettävissä. Jos aloitetaan ihan niin perusasiasta, otetaanko seuraava dia siitä, niin historiassahan kirjalliset lähteet, puhun nyt tässä esityksessä nimenomaan kirjallisesta lähteestä, jätetään esineet ja merkit ja suulliset lähteet pois, niin puhutaan kirjallisista lähteistä, niin se klassinen jakohan on, että puhutaan painetuista lähteistä ja sitten puhutaan painamattomista lähteistä. Ja näitä painettuja lähteitä ovat nyt esimerkiksi lehdet, meillä on partiossa, niin meillähän on erittäin rikas lehtikulttuuri. Meillä on vuodesta 17 lähtien ilmestynyt partiolehtiä. Sen lisäksi tietenkin tuohon lehdistöön pitää laskea mukaan sitten kaikki sanomalehdet ja aikakauslehdet, jotka ovat partiosta kirjoittaneet. Ja sitten merkittävää tietenkin partiossa on sitten aikalaiskirjallisuus. Näistä lehdistä nyt voi todeta sen, että tänä päivänä niiden käyttöhän on mahtavasti helpottunut sen takia, että meillä on Kansalliskirjastossa entinen Helsingin yliopiston kirjasto, ja siellä on digitoituina aikakauslehdet ja sanomalehdet, niihin on hakutoiminnot. Eli jos haluaa etsiä sieltä vaikkapa johonkin paikkakuntaan tai henkilöön tai lippukuntaan liittyvää aineistoa, niin sehän tapahtuu nykyään sillä tavalla, että sinne vaan siihen hakutoimintoon kirjoitetaan tämä hakusana ja sen jälkeen sitten ehdottelee. Sieltä voi tulla kyllä kaikenlaista puuhaatakin aina välillä, että ei se tietokoneäly aina ole paras mahdollinen, mutta joka tapauksessa on mennyt hurjan harppauksen eteenpäin niistä ajoista, jolloin piti käydä näitä mikrofilmejä veivaamassa eteenpäin ja sieltä lukea silmäillä lehtiä. Niin nykyään siis lehdistötutkimus on varsin helppoa. Ja aikalaiskirjallisuuteen tietenkin kuuluu esimerkiksi partiokäsikirjat ja sitten painettuja lähteitä ovat esimerkiksi pöytäkirjat ja toimintakertomukset, siis painetuissa muodoissa. Partiossa nyt niitä ei ole kovin paljon harrastettu, mutta monissa muissa järjestöissä on ollut tämmöinen kulttuuri, että esimerkiksi vuosikokouspöytäkirjat on painettu ja jaettu kaikille. Partiossa tämän tyyppistä ei ole kovin paljon, mutta kyllä niitä on joskus esimerkiksi partiolehdissä julkaistu joidenkin merkittävien kokousten pöytäkirjoja. Toimintakertomuksista on ollut monissa järjestöissä ja partioliitoissa painettuja. No neuvoja taas, mistä löytää sitten päästä käsiksi näihin painettuihin lähteisiin, niin Fennikahan on erittäin tärkeä tietokanta, löytyy siis netistä. Fennika on Suomen kansallisbibliografia, joka pitää sisällään siis kaikki, mitä Suomessa on painettu, kaikkien oleellinen kirjallisuus. Sitä pitää meidän kansalliskirjasto, siis Helsingin yliopiston kirjasto. Tämä Fennika-tietokannan kautta pääsee käsiksi kaikkeen mahdolliseen, mitä partiosta on julkaistu. Se pitäisi löytyä täältä Fennikasta. Sehän perustuu lakisääteiseen juttuun, eli siihen, että kun painosta jotakin tulee, niin niiden on pakko siitä lähettää vapaa kappale tuonne kansalliskirjastoon, entiseen siis Helsingin yliopiston kirjastoon. Ja sitä kautta sinne on kertynyt valtava määrä. Periaatteessa sieltä löytyy kaikki, mitä partiosta on kirjoitettu täällä Fennika-tietokannan kautta. Ihan jopa lippukuntalehdet, jos ne on painettu jossakin virallisessa painossa, niin niistä pitäisi löytyä tämän Fennikan kautta. Mä en ihan tarkkaan tiedä, kuinka pitkällä tämä digitointi on, mutta kyllä mä oon löytänyt sieltä joskus ihan sillä tavalla ihan merkillistä asiaa. Sitten on tämä Finna-tietokanta, jossa kai museokin on pikkuhiljaa mukana, vai onko jo mukana, joka on tämmöinen museoiden ja arkistojen ja kirjastojen yhteistietokanta, jota kautta pääsee sitten käsiksi esimerkiksi myös esineistöön, kuvattuihin esineisiin ja partiomerkkeihin ja tämän tyyppisiin juttuihin. Tämä kasvaa hurjaa vauhtia, tämä Finna tällä hetkellä. Ja edelleenkin, sitten vaikka me eletään digitaaliaikaa ja tietokoneaikaa, niin mä edelleen pidän tätä Hellangan bibliografiaa, joka
Partiomuseo on julkaissut, niin erittäin tärkeänä lähteenä. Siis se on uskomaton se kirja, joka sen avulla pääsee käsiksi kyllä erittäin hienosti partiota käsittelevään kirjallisuuteen. Jokainen, joka partiota tutkii, niin ensimmäiseksi pitää ostaa tietenkin tämä kirja. Otetaan seuraava. Pidetäänkö sekunnin tauko, niin mä koitan saada sut kameraan ja samalla ton tekstin, mikä heijastuu tänne. Se on varmaan noille kuulijoille mielekkäämpi niin, että näkyy myös puhuja. No. Niin ihan pieni hetki, niin mä katson, saanko mä sen niin, että vähän leikitään vielä. Noin. Tässä on nyt liian monta liikkuvaa osaa näköjään. Tämä ulkoon täältä jo. Tämän kamera päälle. Voi. Nyt näkyy tämä ruutu täältä. Sitten kun saadaan vielä. Ehkä nyt koitetaan liian hienoa. Katsotaan. Niin se näkyy pienenä kuvana vaan. Parempi niin. Mennään eteenpäin. Eli oltiin täällä kirjallisessa lähteestä, on painettuja lähteitä ja sitten ottaa seuraava dia, jos sieltä laitat. Jos mä semmoisen onnistuin. Just näin. Ja sitten on painamattomat lähteet, joista yleensä historian tutkijat puhuvat siis arkistolähteinä, jotka ovat siis ainutkertaisia. Jos mä edelliset olisi kaikkien saatavilla, niin arkistolähteet ovat sitten sellaisia, että niitä on yksi kappaleen tai sitten ainakin hyvin pieni rajattu määrä olemassa. Ja tällaisia ovat esimerkiksi pöytäkirjat. Mentiin yksi ohi. Tämmöisiä esimerkiksi nyt pöytäkirjat, arkistolähteitä, vaikka pöytäkirjasta nyt usein otetaan joku kopio, aikaisemmin jollakin kalkkeripaperilla, läpilyöntitekniikalla ja nykyään valokopiolla, mutta kuitenkin pöytäkirjaa pidetään niin painamattomina lähteenä, arkistolähteenä. Painamattomia lähteitä tietenkin kirjeenvaihto ja sitten kirjanpitoaineistot, kaikki tilikirjat ja tämän tyyppiset asiat. Ja sitten raportit, muistiot ynnä muut, kaikki mitä on kirjoitettu ainutkertaista tarkoitusta varten, niitä pidetään painamattomina lähteinä. Ja tämä jako on tietenkin tärkeää ymmärtää se, että niitä edellisiä, niin niitä on kaikkien saatavilla, mutta sitten kun lähdetään painamattomiin lähteisiin, niin tämä vaatiikin sitten aina pikkasen osaamista ja keksimistä, että miten mennään seuraavaan, miten löytää sitten partiohistoriaa varten nämä painamattomat lähteet. Eli puhutaan ainutkertaisista asiakirjoista, mistä niitä voi lähteä etsimään, niin tässä on nyt joitakin keskeisiä asioita. Aika paljon meillä on edelleenkin yksityishenkilöillä jäänyt tällaista partiohistoriaa, lippukuntien piirien sihteereille sun muuta, niin edelleenkin paljastuu merkittäviä yksityishenkilöiden hallussa olevia arkistoja. No sitten lippukunnilla, hyvin monissa lippukunnissa on edelleen omat arkistot. Jotkut niistä saattaa olla hyvinkin laajoja ja hyvin järjestettyjä, joissakin ne on vain läjäpapereita jossakin kolonnurkassa. Ja sitten partiopiireillä on edelleen arkistoja. Sitten jotkut ovat olleet fiksumpia ja hoitaneet näitä asioita sitten pitemmälle, eli tallentaneet niitä paikallisiin virallisarkistoihin, eli esimerkiksi kaupungin arkistot monissa paikoissa, monissa kaupungeissa niin pitävät sisällä lippukuntien ja partiopiirien arkistoja. Näihin arkistoihin pääsee käsiksi just esimerkiksi niin sitten virallisten tietokantojen kautta, mistä äsken puhuin.
Maakunta-arkistoissa on yhtä lailla, tai entisissä maakunta-arkistoissa, nythän meillä ei Suomessa enää ole maakunta-arkistoja, ne on lakkautettu, että tämä teidänkin Turun arkistonne on Kansallisarkiston Turun toimipiste nykyään, että sitä ei saa enää maakunta-arkistoksi sanoa, mutta kaikissa näissä entisissä maakunta-arkistoissa on partioon liittyvää aineistoa. Partiomuseo on tietenkin tehnyt valtavan hyvää ja merkittävää työtä. Tänne on tallennettu partioarkistoja aika paljon. Yksityishenkilöt ovat tuoneet, lippukunnat ovat tänne tuoneet. Partiomuseo on merkittävä tietokeskus tässä osin. No, sitten on tämä Suomen partiolaisten toimisto Töölössä, siis nykyinen partioasema. Sieltä koko ajan aineistoa on viety pois. Siellä on enää hyvin vähän oikeastaan mitään. Lähinnä Suomen partiolaisten aikaan liittyviä arkistoja. Siellä on vanhempi aineisto, tulee siihen kohtaan, on siirretty muualle, mutta siellä on satunnaisesti jotakin vielä jäänyt ja siitä on paljon puhuttu, että pitäisi tehdä sellainen perusperkaus ja katsoa, että mikä tulee tänne ja mikä menee sitten Kansallisarkistoon. Suomen partiolaiset ei sinänsä ole sellainen paikka, mistä kannattaa lähteä etsimään lähteitä ensimmäiseksi. Fisken on poikkeus, ainakin viimeksi kun juttelin, niin ne ovat pitäneet itsellänsä kaikki arkistot, eli myös Fiskenin edeltäjien, siis Finlandssvenska Scoutförbundin ja Flickscoutförbundin arkistot olivat vielä Fiskenin hallussa ja ne ovat siellä Töölössä. Jos suomenruotsalaista partiota tutkii, niin se on sitten poikkeus. No sitten tullaan siihen, missä on eniten aineistoa, eli se on Kansallisarkisto Helsingissä, jossa on ilman muuta eniten partiot liittyvää asiakirjaa. Jos mä sanoisin, että siellä on siis satoja mappeja partiota liittyvää aineistoa, niin en paljon valehtele. Mennään seuraavaan. No. Noin. Eli partioarkistot Kansallisarkistossa Helsingissä. Ensinnäkin näin yleisenä voi sanoa kaikille, että tuo kuulostaa kauhean hienolta tuo sana Kansallisarkisto ja kaikki kysyvät, että miten sinne pääsee ja ketä siellä saa tutkia. Suomi on vapaa demokraattinen maa, se on kaikille kansalaisille täysin auki, eli vapaasti ja ilmaiseksi käytettävissä. Kansallisarkiston suurin osa aineistosta on siellä toki sellaisia, mitkä ovat suljettuja jonkun ajan, joku vuosien päähän tai joissa pitää hakea käyttölupa, mutta partioarkistoja tämmöiset ei ole. Kaikki partioarkistot on täysin vapaasti jokaisen käytettävissä sen, kun menee vaan paikan päälle ja tekee tilauksen. Kukaan ei kysele, että oletko historiatutkija tai mihin tarkoitukseen näitä käytetään. Tältä osin tutkimus on täysin vapaata. Kansallisarkisto on auki nykyään, kun valtio säästää kaikessa, niin tiistaista perjantaihin 9–16. Keskiviikkoisin on pidennetty aukioloaika kello 19, että aika hankalaa siellä on mitään tutkia, jolla ei ole päivisin vapaata. Mutta tässä on sitten semmoinen helppous tai hyvä mahdollisuus, että on mahdollista tehdä kaukolainoja. Kaukolainan voi tehdä ihan virallisarkistoon, eli täällä esimerkiksi turkulaisilla, niin turkulaiset voi tilata tuohon entiseen maakunta-arkistoon Helsingistä aineistoja. Tai Hämeenlinnassa on maakunta-arkisto, Mikkelissä on, Oulussa, Vaasassa. Niin näihin paikkoihin voi tilata Helsingistä näitä mappeja. Se on periaatteessa ilmasta, mutta joutuu maksamaan siitä kuljetuksesta. Mutta se on kuitenkin huomattavasti halvempaa kuin lähteä Helsinkiin tutkimaan ja mahdollisesti yöpymään sitten siellä, jos on paljon aineistoja. Tämä kaukolainan-mahdollisuus on semmoinen hyvä asia, joka kannattaa pitää mielessä, jos näitä kiinnostaa. No, tämä aineiston haku sitten näissä Kansallisarkistossa, niin se tapahtuu tämmöisen ohjelman kuin Astia avulla. Et kun menee tänne Kansallisarkiston sivuille, niin sieltä poimitaan tämä Astia. Ja sinne kun sitten kirjoittaa sitten sen hakusanan, mitä etsii, niin se alkaa sitten ehdotella kaikenlaista. Ja sitten pikkasen romplauksen jälkeen yleensä löytyy se, mitä yrittää sieltä löytää. Mutta tämä Astia näyttää myös kaiken aineiston, joka on näissä maakunta-arkistoissa esimerkiksi. Et siinä pitää olla tarkkana sitten, että minkä arkiston aineistoja se näyttää. Mutta tämä Astia on se salasana. Ja tähän Astiaan pääsee käsiksi ihan kotikoneelta. Eli Kansallisarkisto ja sitten sieltä Astia. Ja sitten jos tilaa jotakin, niin sinne mennään ihan pankkitunnuksilla. Ja sieltä sitten tehdään tilaus. Ja sitten se tulee tekstiviesti tai tulee sitten sähköposti, että nyt
tilaamasi aineisto on saapunut ja sitten saa ilmaiseksi käyttöön. Tämä on sillä tavalla hyvin helpoksi tehty. Jos katsotaan sitten, että mitä täällä partioarkistoja on tuolla Kansallisarkistossa, niin mitkä ovat siis keskeisiä arkistoja partiotutkimuksen kannalta, niin nostaisin nyt esille ensinnäkin, että siellä on 4 hyvin merkittävän partiopersoonan yksityisarkistot. Eli Kata Jouhki, Helvi Sipilä. Sipilä tuli vähän aikaa sitten, että se on aika vähän käytetty aineisto. Sitten siellä on Verneri Louhivuori ja sitten Sven Donner. Toki muitakin partiohenkilöitä sieltä löytyy, mutta nämä nyt ehkä semmoisia suuria partioguruja. Näiden henkilöiden arkistossa toki on paljon muutakin kuin partiota. Että siellä Sven Donnerilla on hänen lääkärin uraansa liittyviä papereita ja Helvi Sipilä YK-uraan ja kaikkeen muuhun. Ja Verneri Louhivuori pappisuraan ja Kata Jouhkila liikemies tai liikennäinen aikaan liittyvä aineistoa, mutta siellä usein on esimerkiksi partiokansiot, ihan missä on kerätty, koottu näiden henkilöiden partioon liittyvät asiakirjat yhteen. No, kaikkein merkittävin tietenkin on sitten tämä Suomen partiolaisten arkisto, josta mainitsin. Tämä on siis se, jota mä olen ollut nuorena opiskelijapoikana järjestämässä tuolla partiotalossa silloin Oulun kylässä aloitettiin. Monta vuotta kerättiin näitä arkistoja ja siellä on siis tämä Suomen partiolaisten arkiston alla on kaikki nämä valtakunnalliset partioorganisaatiot vuodesta 1917 lähtien. Meillähän on siis valtava määrä, tähän on uskomaton sekasotku tämä Suomen partiohistoria, koska meillä on näitä valtakunnallisia organisaatioita, niin niitä on parisenkymmentä ainakin ollut. Niin jokainen niistä muodostaa, kohta selitän tarkemmin, oman arkistokokonaisuutensa. Ja ne kaikki on täällä, paitsi meillä oli lyhytaikainen pelastusarmeijan partioliitto. Se on käsittääkseni edelleen pelastusarmeijalla. Sitä ei löydy tuolta Kansallisarkistosta. Martta-tyttöjen partioliitto löytyy Martta-liiton arkiston yhteydestä. Eli jos on MTPL-lippukunta, jota tutkii tai haluaa tietää Martta-tyttöjen partioinnista, niin pitää mennä kaksi Martta-liiton arkistoon ja sieltä löytää sitten Martta-tyttöjen partioliitto. Ja sitten kuten äsken sanoin, niin nämä ruotsinkieliset partioliitot, niin ne ovat ilmeisesti edelleenkin, mä en ihan ehtinyt päivittää, soittaa Fiskeniin, onko näin, että ne edelleen on heillä, mutta ne olivat ainakin pitkään niin Fiskenin omassa hallussa. Ne ei ole niitä luovuttaneet minnekään pois, tai sitten ne on ehkä vieneet johonkin suomenruotsalaiseen arkistoon sitten, mutta mun mielestä Kansallisarkistossa niitä ei löydy. Mennään seuraavaan. Nyt tullaan tähän sitten, mikä on tämä partiohistorian tutkimuksen suuri vaikeus. Eli jotta näitä valtakunnallisia partioorganisaatioiden arkistoja pystyisi tutkimaan, niin on pakko ymmärtää tämä partion organisaatiohistoria. Tämä on sellainen asia, joka usein näkee, kun joku on ulkopuolella, joka ei partiohistoriaa tunne, niin on viitannut johonkin vaikka partiojohtajan lehteen esimerkiksi, ja sitten kirjoittaa, että 30-luvulla partiolaiset ajattelevat asiasta näin ja näin. No se on täyttä höpöä, koska partiojohtajan lehti oli esimerkiksi pelkästään tuon SPPL:n yhden partioliiton lehti. Meillä oli 8 muuta valtakunnallista partioorganisaatiota, ja se mitä partiojohtaja kirjoitti edusti tämän yhden ainoan liiton näkemystä. Ja tämä on hyvin tyypillinen virhe. Joku sanoi, muistan, oli väitöskirjatasoinen tutkimus, sanottiin, että 30-luvulla partiolaiset laittoivat väiskihatut päähänsä. Se oli tämmöinen kansallisuuden merkki. Totta, se oli tämä SPPL, mutta suomenruotsalaiset eivät ole ehkä tänä päivänä ovat suostuneet laittamaan väiskiä, mutta pitkään se oli heillä täysin poissa, ja tytöthän ei sitä käyttäneet myöskään ennen tätä yhteisjärjestöaikaa. Se liittyy vain yhden partioliiton historiaan. Jos lyhyesti katsoo, että miten tämä homma siis meni, niin oli sillä, että silloin kun partio tuli Suomeen 1910, niin ei ehditty rakentaa mitään valtakunnallista organisaatiota. Suunnitelmia oli kyllä ja kokouksia pidettiin, mutta mitään organisaatiota ei saatu aikaiseksi. Sitten 1917, kun
partio sitten vapauden keväänä 1917 uudelleen Suomessa tämän toimintakiellon jälkeen alkoi toimimaan, niin perustettiin kaksikielinen Suomen partioliitto, Finland Scoutförbund. Se oli hyvin lyhytaikainen organisaatio, mutta piti sisällänsä siis sekä tytöt että pojat, sekä suomen että ruotsinkieliset ja kaksikieliset lippukunnat. Ja tätä yhtenäisyyden aikaa kesti siis vuoden 19 loppuun ainoastaan, jolloin tapahtui jako niin, että perustettiin, tämä on vähän yksinkertaistettu tämä kuva, ekaksi perustettiin suomenkielinen partioliitto, uusi SPL, joka tässä on myös yksi vaaran paikka, että on vanha SPL ja uusi SPL. Se uusi SPL, joka perustettiin tämän seuraajaksi, oli pelkästään suomenkielinen. Sitten perustettiin ruotsinkielinen partioliitto ja sitten perustettiin SVPR, eli Suomen vapaa partioryhmä, joka oli alkujaan kaksikielinen. Ja sitten tultiin 20-luvulla siihen tilanteeseen, että tytöt ja pojat lähtivät eri teilleen, joka tapahtui pitkälti kansainvälisen painostuksen takia. Pojat pääsivät jamboreileirille. Englannista vaadittiin, että tytöt ja pojat eivät voi kuulua samaan organisaatioon Suomessa. Se oli englantilaisille täysin mahdottomuus ajatella, ja näin ollen jakaannuttiin sitten niin, että muodostettiin suomalainen partiopoikaliitto, suomalainen partiotyttöliitto, sitten oli Suomen vapaan partioryhmän poikajaosto ja tyttöjaosto, niistä tuli jossain vaiheessa liitotkin, ja sitten oli Finland Svenska Scoutförbund ja Finland Svenska Flickscoutförbund. Ja jotta olisi saatu lisää ongelmia tuleville historiantutkijoille, niin sitten 30-luvun aikana sitten nämä keksivät että suomenkielisellä puolella vielä, että tehdään jako ruskeisiin ja sinisiin, eli nämä siniset liippukunnat, joiden taustalla olivat joko NMKY tai seurakunnat, niin ne perustivat sitten tämän siniset partiopojat ja Suomen siniset partiotytöt. Kyse oli siis aatteellista erosta. Nämä oli suomalaiskansallinen, tämä SPPL ja SPTL, sitten tuli tämmöinen kristillispainotteinen partioliitto, sitten nämä siniset. Ja erohan näkyi siis partiopaidoissa, että toisella oli ruskeita, toisella siniset paidot. Ja sitten nämä organisaatiot, nämä 4 poikaliittoa ja 4 tyttöliittoa, niin sotavuosina yhdistyivät niin, että perustettiin Suomen partiopoikajärjestö ja Suomen partiotyttöjärjestö, mutta näiden sisällä nämä liitot elivät edelleen. Eli ei ollut sellaista tilannetta kuin tänä päivänä, että keskusjärjestöjen jäseninä ovat partiopiirit, vaan silloin olivat nämä partioliitot. Eli tämä pitäisi oikeastaan jakaa, niin kuin, että täällä oli näitä liittoja täällä sisällä. Ja sitten näiden liittojen sisällä tapahtui sitten vielä 50-luvulla yhdistymisiä, jotta olisi vaikeampaa, niin varsinkin poikapuolella tämä liittojako vielä eli. Mutta sitten 60-luvulle tultaessa, tai 60-luvun kuluessa, niin sekä poikapuolella että tyttöpuolella nämä liitot lakkautettiin yksi toisensa jälkeen, ja piirit tulivat sitten näiden järjestöjen, partiotyttö- ja partiopoikajärjestön jäsenjärjestöiksi. Ja sitten nämä ruotsinkieliset organisaatiot alettiin mieltää valtakunnallisiksi ruotsinkielisiksi partiopiireiksi. Ja nämä sitten, niin kuin me tiedetään, sitten 70-luvulla yhdistyi Suomen partiolaisiksi, ja nyt ollaan niin kuin palattu tänne lähtöpisteeseen, että kaikki kuuluu yhteen jälleen. Miksi mä tämän pitkään näitä selitän, niin on siis se, että jokainen näistä, ja sitten vähän enemmänkin vielä, kun mä vähän oioin tätä partiohistoriaa, niin jokainen näistä muodostaa oman arkistonsa. Eli jos haluaa esimerkiksi oman lippukunnan historiaa tutkia, niin pitää tietää, että mihin liittoon se on kuulunut. Että on turha lähteä etsimään vaikka SPPL:stä jonkun NMKY-lippukunnan papereita. Toki niitä voi löytyä siis ennen vuotta 1931, jolloin tämä jako tapahtui. Niin ennen vuotta 1931 ne löytyy tuolta SPPL:stä. Vuoden 1931 jälkeen ne löytyy täältä sinistä partiopojista. Ja vuoden 1941 jälkeen ne löytyy sitten tuolta Suomen partiopoikajärjestöstä. Ja sitten 70-luvulta ne löytyy sitten täältä partiopäistä. Ja tämä on just tämä, niin kuin, mikä pitää niin kuin tajuta, että jos arkistoon lähtee, niin osaa niin kuin miettiä, että mistä minä lähden, mitä polkua mä lähden niin kuin seuraamaan tässä partiohistoriassa. Hyvä, mennään eteenpäin.
Sitten tullaan vähän tämmöisen teknisempään kysymykseen, että miten ne arkistot on sitten, jokainen liitto esimerkiksi on järjestetty. Niin, Kansallisarkistossa ja kaikissa virallisarkistoissa käytetään tämmöistä arkistokaavaa, kun on kyse erilaisista yhteisöistä. On ne sitten urheiluseuroja tai Partta-liiton alaisia yhdistyksiä tai kotiseutuyhdistyksiä, niin yleensä aina kaikki yhdistykset, organisaatiot järjestetään tämän arkistokaavan mukaisesti niin, että A:ssa, siis arkistoluokka A:ssa on diaarit, jotka ovat siis tällaisia hakutoimintoja, eli sieltä löytyy esimerkiksi kirjeiden diaariot, eli sieltä näkee, että jos joku kirje on vastaanotettu, niin se on merkattu sinne diaarioon ja sitten se on merkattu, minne se on mennyt. Ja parhaimmassa tapauksessa katsomalla tämmöistä diaarioa niin voi löytää sitten vaikka oman lippukuntansa tai sen henkilö, jota tutkii tai partiopiiri, että aha, ne on lähettäneet kirjeen ja se on päätynyt tuohon kansioon. No, tämä on ei ole partiossa kauhean yleistä, koska näitä diariot on pidetty vähän satunnaisesti. Se, mitä siellä on hienoa näissä diarioissa, niin on esimerkiksi ansiomerkkidiarit, jossa voi löytää sieltä niin kuin kaikki jaetut ansiomerkit, niin ne on diarioitu sinne, ja sen avulla pääsee sitten käsiksi, tämän diarion avulla pääsee käsiksi siihen hakuun, millä se merkki on haettu. Eli se on niin helppo, että näkee, että aha, minä vuonna sille myönnettiin Mannerheim-solki, ja täältä ansiomerkkidiareista löytyy sitten, kun käy lävitse, niin se on huomattavasti nopeampaa, kuin lähtee selaamaan mappitolkulla, missä ansiomerkkihakemuksia. No sitten siellä on myös tämmöiset joillakin vuosilta löytyy PJ-valtakirjat, eli nämä piti joka vuosi uusia ennen vanhaan, ja niistä on osa näistä liitoista ja järjestöistä on pitänyt tämmöisiä diarioita näistä, kenellä ne valtakirjat on. Mutta tämä on vähän satunnaista. B:ssä on luettelot, siellä on erilaisia luetteloita, lippukuntaluetteloita ja kalustoluetteloita ja mitä kaikkea luetteloita löytyykään. No, partiohistorioitsijoita kiinnostaa hyvin paljon yleensä nämä pöytäkirjat, eli nämä pöytäkirjasarjat, että siellä yleensä on ensimmäisenä, että CA on joka vuosikokouspöytäkirjat, sitten CB on esimerkiksi hallituksen tai johtokunnan pöytäkirjat, ja sitten esimerkiksi CC on sitten toimikuntien pöytäkirjat, niissähän tulee sitten tämmöinen alaluokittelu. Pöytäkirjat on siis hyvin keskeisiä. No, D on toisteet, jotka tarkoittaa sitä, että siellä on esimerkiksi tämmöistä lippukuntapostia ja kiertokirjeitä, mitä on lähetetty, siis ne on yleensä monistettuja, mutta ne on kuitenkin katsotaan nyt arkistolähteiksi, koska ne on sen verran ainutkertaisia, että vaikka niitä nyt olisi 50 kappaletta lähetetty tai 100, niin ne katsotaan tänne toisteessa olevan arkistolähteellä. Esimerkiksi lippukuntapostit löytyy täältä yleensä näistä D-sarjoista. No, sitten on E-sarja, joskus saapuneet asiakirjat ja kirjeenvaihto on erikseen, joskus ne on samassa, että siellä samassa kansiossa on sekä menneet että tulleet kirjeet, mutta näitä pläräämällä voi löytää aikamoisia löytöjä. G:ssä on sitten tiliasiakirjat ja sitten ehkä kaikkein kiinnostavin yleensä on sitten tämä H-sarja, eli sisällä mukaan järjestetyt aineistot. Tässä käytetään tämmöistä arkistotermiä provenienssiperiaatetta, eli sellaiset arkistokokonaisuudet, jotka ovat syntyneet jotakin tarkoitusta varten, niin ne pidetään arkistoissa yhdessä. Et jos nyt ottaa esimerkki, että täällä on vaikkapa, sanotaan vaikka joku suurleirin arkisto, niin ei sen suurleiritoimikunnan pöytäkirjoja irroteta ja siirretä niitä tänne pöytäkirjoihin C, vaan ne pidetään täällä. Tai leirin tilikirjat, niin ne löytyy täältä H:sta edelleenkin. Eli kaikki siihen yleensä leiriin tai vaikka jamboreen matkaan tai johonkin tempaukseen, tapahtumaan, projektiin liittyvät asiakirjat, niin ne on täällä H:ssa. Ne on siinä kunnossa ja siinä järjestyksessä, kun ne on silloin aikoinaan jätetty. Eli tämmöisiä arkistoja ei lähdetä purkamaan sitten näihin muihin sarjoihin. Ja tämä on aika jännä, että sieltä löytyy, jos on kiinnostunut, niin vaikka Suomen partiopokan järjestö, niin jokaisesta jamboreen matkasta löytyy tänne kansio. Se, että kuinka täydellisiä on, niin se liittyy tietenkin sen aikaiseen jamboreen toimikunnan toimintaan, mutta sieltä löytyy yleensä tai siis nämä luettelot, ketä on sinne lähteneet, vartiojaot,
sitten varmaan tiliasiakirjat, kirjeenvaihtoa, mitä on tullut, tiedotteet ja kaikki mahdollinen on koottu siihen yhteen. Samoin suurlehdeistä löytyy yleensä omat tämmöiset kansiot. Joskus löytyy yksi kansio, joskus useampiakin. Liippuu taas, miten innokkaita nämä arkiston muodostajat, eli joku tämmöinen toimikunta on ollut. Mutta tämä on, nämä H-sarjan lähteet on yleensä sellainen niin jännittäviä noin tutkijan kannalta, koska sieltä ei koskaan tiedä, mitä tulee vastaan. Ne voi olla semmoisia, että yksi mappi avaa tai kansio avaa niin kuin näkymän johonkin, suuren näkymän johonkin tapahtumaan tai ilmiöön. Tai sitten se voi olla vaan, että siellä on esimerkiksi vaan jotakin sillisalaattia, miten sattuu. Se on semmoinen yllätysten paikka. Jos mennään katsomaan muutamia hyödyllisiä ja muutamia nostoja hyödyllisistä lähteistä, jotka ainakin kun minuun on ollut yhteydessä joskus lippukunnat tai sitten piirit ja kysyneet jotakin neuvoa, niin näihin lippukuntien ja piirihistorian kirjoittamiseen niin semmoinen keskeisin, kaikkein keskeisin asiakirjasarja on nämä vuositilastot tai vuosiselosten lomakkeet. Nimi on vaihdellut vähän aikaa, eri aikoina vähän. Jokainen, joka on ollut partiossa ja lippukunnanjohtajana, muistaa ainakin, että vuoden jälkeen niitä tehtiin monta tuntia, rustattiin niitä selosteita. Niin nämähän on ihan älyttömän hyviä lähteitä siis niin kuin partiohistoriaan. Niitä on, vanhimmat on tuolta 30-luvulta ja 40-luvulta lähtien löytyy ihan täydelliset sarjat tuolta Kansallisarkistosta. Eli jokainen lippukunta, käytännössä lähes jokainen lippukunta, on lähettänyt vuosiselosten lomakkeen ensin piiriin, ja piiri on sen lähettänyt sitten omaan liittoonsa tai sitten tuohon omaan järjestöönsä. Ja kuten tiedätte, niin siellä kysytään kaikenlaista. Siellä on hyvin tarkat lippukunnan tiedot, kuinka paljon on ollut tonttuja, kuinka paljon kolkkia, kuinka paljon vaeltajia, kuinka paljon eräpoikia ja niin edespäin. Siellä on myös hyviä nimiä, jos on kiinnostunut, kuka oli lippukunnanjohtaja ja kuka sihteeri, niin nehän löytyy sieltä sitten. Siellä on lippukunnan taloustietoja, kysytään omaisuutta, leirivuorokausien määrää, suoritettuja merkkejä, kaikkea tällaista. Tämä on mun mielestä yksi ehkä suomalaisen partioliikkeen niin fiksuimpia vetoja aikojen saatossa ollut se, että alettiin näitä vuosiselosteita tai vuositilastoja kerätä, koska niiden avulla keskusjärjestössä on ollut hyvin vahva kuva, selkeä kuva siitä, mitä kentällä tapahtuu. Myös se, että jos niitä ei selosteita palautettu, niin se oli aina indikaatio siitä, että lippukunta nukkuu, että siellä ei ole lippukunnanjohtajaa tai sihteeriä. Ja se, mikä niissä on myös hyvin kiinnostavaa, on se, että hyvin varhaisessa vaiheessa niin piirit laitettiin tekemään niistä yhteenvedot. Ne on piireittäin järjestetty aina siellä tietenkin, ei siis lippukuntien aakkosjärjestyksessä, vaan partiopiireittäin, ja ensimmäisenä on aina yhteenveto piiristä. Ja siinä sitten niin voi helppo sitten verrata omaa lippukuntaansa siihen piiriin esimerkiksi, että laskee vaikka, että kuinka monta prosenttia meidän lippukuntamme jäsenistö muodosti piirin jäsenistöstä, että jossakin piireissä, niin jos oli piiri kovin pieni, niin yksi iso lippukunta, niin saattoi olla, että 300-400 jopa oli yhdestä ainoasta lippukunnasta. Että ne on niin kuin sillä tavalla, kun historiassa nyt pyritään suhteuttamaan ja vertaamaan asioita, niin nämä vuositilastolomakkeet on siis erinomaisia just siinä, että niiden avulla pystyy niin kuin löytämään tietoa ja sitten myös tämmöistä vertailukohtaa. Ja toinen, mikä on mun mielestä erittäin herkullinen lähde, on nämä ohjantaselostukset. Eli niistä vanhimmat on 20-luvulta ja ne on siis sellaisia, että nämä liitot, ensin liitot ja sitten myöhemmin keskusjärjestöt, niin niillä oli tämmöisiä partio-ohjaajia. Ne oli joinakin vuosina ne oli palkattuja, ihan partiotyöntekijöitä, joinakin vuonna ne oli sitten luottispohjilta. Ja niiden tehtävänä oli tehdä lippukuntavierailuja. Niistä kirjoitettiin aina tämmöinen A4 tai joskus useampiakin. Ja nämä on siinä mielessä hauskoja, että näitähän lähetettiin yleensä sellaisiin lippukuntiin, jossa oli jotakin ongelmia esimerkiksi,
että me lähetettiin selvittämään riitoja tai katsomaan, että miksi lippukunta ei toimi tai jotain muuta. Tai sitten me lähetettiin sellaisille paikkakunnille, jossa partiotoimintaa ei ollut. Ja ne on hyvin riemastuttavaa luettavaa, koska siellä kun joku partioohjaaja menee, niin siellä on ollut selvää, että kuka on paikkakunnan merkkihenkilö. Mennään kirkkoherran luokse, mennään kunnanjohtajan luokse tai apteekkarin luokse tai suurimman työnantajan luokse, jos paikkakunnalla toimii joku vaikka iso saha, niin mennään sahajohtajan luokse. Ja sitten pyydetään audienssia ja sitten aletaan kertoa, mitä partio on. Ja sitten raportissa kerrotaan, että miten nämä sitten suhtautuvat partiotoimintaan tällä paikkakunnalla. Miksi täällä ei ole partiotoimintaa. Ja sitten ehkä antaa neuvoja, että kansakoulun opettaja se voisi olla kiinnostunut partiotoiminnasta. Ja tällä tavalla partiota levitettiin. Ja nämä on todella hyödyllisiä, jos löytää omasta lippukunnastaan tai omasta piiristä, ne kävi myös piireissä nämä partio-ohjaajat, niin löytää näitä ohjelmaselostuksia, niin niissä voi aueta paljon sellaista, mitä muuten ei pysty löytämään mistään, koska ne on ulkopuolisen silmin raportti paikkakunnan partiotoiminnasta. No sitten toinen hyödyllinen nosto, jos on henkilöhistoriasta kiinnostunut, niin täältä löytyy Gilvel-kurssin ja Kolmiapilan kohdalta, siis Suomen partiopoikajärjestöstä ja partiotyttöjärjestöstä ja Gilvelin kohdalla sitä ennen sitten Suomen partiopoikien keskusvaliokunnasta, joka oli siis partioliittojen yhteistyöelin, joka äsken jätin kertomatta, että ei olisi liian monimutkaista, mutta joka tapauksessa niin aikaisemmin näihin ylimpiin partiojohtajakursseihin liittyy arvostelu. Niin kuin Suomessa ylipäätänsä kaikissa asioissa, niin ihmisiä arvosteltiin. Tänä päivänähän se on meille kauhistus, jos joku kirjoittaa meistä arvostelua, mutta partiossa tuon ajan tavan mukaisesti kirjoitettiin hyvin tarkkoja arvioita, esimerkiksi Gilvelillä tai Kolmiapalla kurssilla näistä henkilöistä, ihan heidän käytöksestään, esiintymiskyvystään, ulkoasustaan, ovatko he huolitellusti pukeutuneita vaikkapa lipunnostossa, millä tavalla he puhuvat, ovat ääni liian hiljainen tai onko heissä johtaja-aineesta, minkälaisia poikapsykologiaa tai tyttöpsykologiaa heidän silmissään on. Nämä on hyvin kiinnostavia ja kursseiltahan saatettiin myös hylätä, joka on ihan totta. Eli siellä saatettiin sanoa, että mene kotiin kasvamaan pariksi vuodeksi, tule uudelleen sitten, että ei nyt oikein toimi. Kuinka pitkälle niitä on? Niitä on ainakin 60-luvulle saakka. Joo. Ja näitä tyttöpuoleltahan oli siihen kolmiapala-tutkintaan liittyi tämä leirin johtaminen. Tänne tuli ulkopuolinen henkilö, heitettiin joku katajoukki tai vastaava, tuli katsomaan sinne, saattoi pystyttää oman telttansa ja seurata sitten 1 tai 2 päivää sitä leirin johtamista. Ja se oli aika uskomatonta siellä, että esiliinat olivat likaiset tai jotain muuta saatettiin kirjoittaa siellä niin kuin raportissa. Että ne oli hyvin tiukkoja. Ja ne oli pelättyjä myös nämä arvostelijat, jotka tulivat katsomaan. Mutta on niin henkilöhistoriaan kyllä niin hyviä lähteitä sitten, että jos niin kuin haluaa jotakin katsoa jotakin omaa lippukuntansa tai oman piirinsä tai jonkun merkittävän partiopersoonan olemusta, niin sieltä voi löytyä herkullisia kuvauksia, tai sitten ainakin löytyy joku kirjallinen tai numerollinen arvostelu. Et jonnekin vuosina oli semmoisia A+, A- tai jotain muuta, mutta sitten oli jonnekin vuosina ihan sanallisia nämä arvostelut. No sitten tietenkin partiohistoriasta kun puhutaan, niin myös ansiomerkkianomukset on tietenkin hyviä, koska niissä nyt ainakin on tämä partio-ura aina pitänyt kertoa hyvin tarkkaan, että missä tehtävissä kukin henkilö on ollut. Ja kyllähän niissä nyt sitten luonnehditaan ainakin merkittävimmissä ansiomerkeissä, että minkä nojalla joku henkilö on vaikkapa hopeasuden tai hopeajoutsenensa ansainnut. Et siinä mielessä niin nämä ansiomerkkianomukset on myös partiohistoriallisesti hyvin merkittäviä ja hyödyllisiä lähteitä. No sitten lopuksi vielä ajattelin kertoa, kun olen tätä alaa nyt jonkun verran harrastanut, niin
sitä, että mitä aiheita partiohistoriassa kannattaisi minun mielestäni tutkia ja minkälaisia lähteitä niihin löytyisi, jos haluaisi. Eli jos vaikka tietää jonkun, joka tekee graduaan tai joku, joka haluaisi nyt partiosta jotakin tutkia, niin minkälaisia aiheita voisi olla hyödyllisiä, mitä ei ole Suomessa ollenkaan perattu oikeastaan, tai josta tiedetään hyvin vähän. Niin yksi on tietenkin esimerkiksi tämä partion taloushistoria. Eli miten nämä keskusjärjestöt, siis ensin liitot ja sitten järjestöt, ovat rahoittaneet tämän oman toimintansa. Siihen meillä on olemassa erittäin hyvät lähteet. Siellä on vuosikokoukset, siellä on tilinpäätökset ja sitten siellä on joku taloustoimikunta ja pöytäkirjat. Ja tässä on niin kuin mielenkiintoista mun mielestä niin kuin partion kohdalla piirtää sitä suurta kuvaa alusta, jossa on kaikki on tämän omatoimisen varainhankinnan varassa, hyvin pienimuotoista jäsenmaksuja ja jotakin pikkaisia avustuksia, mutta ei julkista rahaa käytännössä ollenkaan. Ja siitä tullaan sitten sotien jälkeisen aikaan, jolloin kunnat ja valtio pikkuhiljaa alkaa ottaa sitten suurempaa roolia nuorisotyöstä ja julkinen tuki 70-luvulla sitten nuorisotyölain mukaan myötä tulee sitten, mutta sitten tulee tämä poliittinen ulottuvuus, miten rahaa jaetaan, miten potkitaanko partiota päähän, kun rahaa jaetaan vai ei. Ja tämä, niin kuin koko tämä partion talouden kehitys, nythän meillä on se tilanne, että meillä on monia varsin varakkaitakin partioyhteisöjä tässä maassa, kuten kaikki tietää. Ja keskusjärjestö on varsin hyvissä varoissaan. Eli tämä olisi mun mielestä hyvä aihe, jota kannattaisi joskus miettiä, että partio taloushistorian suuri kuva. Ja toinen, mitä on paljon aikoinaan on tutkittu tai on herättänyt kiinnostusta, mutta ei ole kunnon selvityksiä tehty, on tämä partion sosiaalihistoria. Siihen, mistä partiopojat ja partiotytöt tulivat, niin siihen on aika vaikea päästä käsiksi. Et me ei jossakin lippukunnissa voi olla tämmöisiä niin kuin näitä lippukunnan jäsenkortistoja, mutta keskusjärjestöjen arkistosta näitä ei löydy. Mutta sitten kun puhutaan partiojohtajista, niin näiden oppisivistys on mahdollista selvittää. Esimerkiksi vuosisoisten lomakkeissa kysytään aina yleensä ammattia, lippukunnanjohtajan ammattia. Ja samoin tietenkin PJ näissä valtakirja-anomuksissa kysytään. Ja sillä tavalla olisi kiinnostavaa tietää, että mikä tämä partiolaisten oppisivistys oli. Ja sitten myös ikäjakauma, siis sillä tavalla, että minkä ikäiset ovat partiota johtaneet. Ainakin nyt, kun itselläkin on jonkun verran ikää, niin tuntuu, että kyllähän nuoremmat sitä partiota joka vuosikymmenellä johtaa. Ja semmoisia partiosetiä ja tätejä, joita joskus oli, niin ei enää juurikaan ole. Mutta olisi niin jännittävää tehdä poikkileikkauksia esimerkiksi vaikka lippukunnanjohtajista. Minkä ikäisiä lippukunnanjohtajat ovat olleet eri vuosikymmenillä. Ja sitten kotiseutu tietenkin on kanssa, että tämä kaupunki-maaseutu-asetelma, johon kohta palaa vielä, niin sekin on hyödyllinen. Ja nimenomaan meillä on siis vuosisoisten lomakkeet ja partio- ja valtakirjahakemukset, jotka olisivat ihan hyödyllisiä lähteitä tähän näin. Ja kolmas tämmöinen kiinnostava, mitä mä olen ajatellut, niin on tämä suurleirikulttuurin muutokset. Mä olen sitä joskus pikkasen yrittänyt kirjoittaa siitä jotakin, mutta kovin on raapasuja. Eli meillä on näistä suurleireistä, siis 30-luvulta lähtien, esimerkiksi tyttöjen keuruleiri 31 sieltä lähtien, niin on olemassa näiden leirien arkistoja. Ja tämä mun mielestä on, niin olisi varsin kiinnostavaa, että millä tavalla tämä suomalaisen partioleirikulttuuri on muotoutunut, joka eroaa voimakkaasti esimerkiksi muista maista, jossa on näitä niittyleiriä ja tasaiselle maalle pistettyjä leirejä. Miksi me menemme metsään? Miksi meillä ei ihan alkuun... oltiin pellolla. Ennen sotia oltiin vielä pellolla, oli just siinä tulossa. Silloin kokeiltiin ensimmäisiä metsäleirejä, kyllä, mutta monet oli vielä 30-luvulla ihan täysiä kopioita niin kuin englantilaisista leireistä esimerkiksi, että vaikka leiriarkkitehtuurissa, niin nehän muodosti ikään kuin pikkukaupunkeja, jossa oli kortteleita, jossa asuttiin ja teltat oli suorassa järjestyksessä ja oli sitten pääväylät ja kaikki nämä oli suunniteltu niin kuin kaupunkimaisesti. Ne oli niin kuin imitoivat kaupunkielämää se leiri.
Mutta nyt me eletään metsäleireissä ja tämä on mun mielestä niin kuin aika kiinnostava tämä Suomen suurleirikulttuurin muutokset. Kaikki innovaatiot ja kokeilut, mitä on tehty, millä tavalla ollaan muonitettu eri aikoina esimerkiksi leirillä, mitä kaikkia ollaan kokeiltu. Että se on, miksi ollaan siirrytty pois niistä erilaisista systeemeistä. Että jos ottaa nyt esimerkkejä, niin joskus 30-luvulla vielä oli ihan ensimmäisiä suurleiriä pidettiin, niin oli tämmöisiä ideoita, että jokainen vartio tekee itsensä ruokansa sinne. Jolloin siellä oli aika monta sataa nuotiota samaan aikaan siellä leirialueella ja jokainen keittää siellä perunoita samaan aikaan. Mutta miksi tätä ei enää tehdä, no siihen voi jokainen arvioida, että miksi näin ei toimita. Mutta tämä on ihan kiinnostavaa. No sitten nämä painotukset tietenkin, että mitä syödään, mitä tehdään ja tämän tyyppiset asiat esimerkiksi, niin ne on aika eri tavalla varmasti tänä päivänä kuin ennen, samoin kansainvälisyydessä. Jos ajatellaan vaikkapa 30-luvun yhtä suurinta leiriä, SPPL Kalevala-leiriä, niin siellä kaikki kansainväliset vieraat lähinnä olivat heimokansoista, virolaisia, unkarilaisia. Siellä oli myös Inkerin lippua ja Itä-Karjalan lippua liehu, vaikka ne olivat itsenäisiä valtioita, mutta se oli vahvasti tämmöinen heimopainotus tässä asiassa. Sen sijaan tuolla Finlandssvenska Scoutförbundin leirillä taas pohjoismaisuus oli hyvin vahvasti esillä. Suurin osa vieraista oli pohjoismaalaisia. Ja tämän tyyppisiä, tämän kansainvälisen painotuksen eroja niin voisi myös tutkia. Ja se, mikä on myös kiinnostavaa sitten, että mikä on tämä partioleirikulttuurin vaikutus ollut sitten muihin järjestöihin. Kuinka paljon tämmöinen leirikulttuuri on muissa järjestöissä imennyt vaikutteita. Se tiedetään, että sotien jälkeen esimerkiksi tuli näitä poliittisia nuorisojärjestöjä, niin ne olivat kovin innostuneita hakemaan partiosta neuvoa ja apua niin kuin leirijärjestelyihin. Ja pidettiin tämmöisiä leirikursseja. Täällä Turussakin just törmäsin, kun kävin lävitse aineistoja, niin oli partiolaiset opettamassa ihan, millä tavalla leiri pistetään pystyyn, miten rakennetaan veturi, jolla tehdään ruokaa ja miten organisoidaan päivä ja kaikki tällainen näin. Ja tämä on mun mielestä aika jännä se, että onko siitä jäänyt mitään jäljelle. Tänä päivänä tuntuu siltä, että muilla järjestöillä ei ole enää tämän tyyppistä leirikulttuuria, mitä partiossa on. Kuinka moni pystyttää leirinsä tuonne ihan metsään, niin mä en tiedä kyllä sitä tänä päivänä, mutta aikaisemmin tämmöistä on ollut, mutta tuntuu, että se on muuttanut muotoa muilla. Me ollaan jatkettu partiossa metsäleiriperinnettä. Mennään eteenpäin. No sitten, jos katsotaan vielä, mitä olisi kiinnostavaa mun mielestä, niin on sitten nämä partiopersoonat, elämänkerrat partiovaikuttajista. Ja nostan tässä nyt muutamia esille henkilöitä, jotka olisivat kyllä oman kirjansa ilman muuta ansainneet. Sven Donner, siis tämän vapaan ryhmän aatteellinen isä, SPJ:n ylijohtaja Vernerin Louhivuoren jälkeen jo ikämiehenä, mutta hyvin jännittävä persona muutenkin. Hän oli siis psykiatri ja sota-aikana hän oli lääkintä-everstiluutnantti Suomen armeijassa. Hän oli tämä ylin auktoriteetti näissä tämmöisissä, miksi näitä nyt sanoista on lääkäreitä, niin osaa paremmin, mutta kun oli esimerkiksi näitä, jotka saivat näin rintamalla tällaisia pelkokohtauksia ja kieltäytyivät osallistumasta enää sodankäyntiin, niin Sven Donner hän johti tätä koko toimintaa ja hän sai varsin synkäkin maineen tässä taannoin, kun televisiossa esittiin dokumentti siitä, että Sven Donner oli äärimmäisen jyrkkä ja armoton mies tässä, että ne ovat peltureita ja rintamakarkuneita kaikki. Se kuulosti minusta hyvin ihmeelliseltä siinä mielessä, että partiossahan niin kuin Sven Donnerin maine oli sellainen, että hän oli ikuinen jahkaaja ja tämmöinen niin kuin, tasapainottelija ja yritti aina löytää sopua ja hyvin sovitteleva mies. Mutta miten hän oli sitten ammatissaan sitten psykiatrina ja sotilaana, lääkintäinvestituutanttina hyvin erilainen, se mua jäi ihmetyttämään. Sven Donnenhan oli myös mukana jääkärivärväyksessä silloin
ensimmäisen maailmansodan aikaa, että siinä mielessä hyvin kiinnostavaa. No sitten Verneri Louhivuori, ilman muuta ehkä merkittävin suomalainen partiopersona. Mä tiedän, että hänestä on ollut suunnitelmia kirjoittaa elämänkerta, mutta ei ole tähän mennessä tullut. Hänellä on hyvä henkilökohtainen arkisto. Ja 6 vuosikymmenellä partioliikkeen johdossa, että aikamoinen tapaus. Ja ilman muuta olisi semmoinen kiinnostava hahmo. Naisten puolelta ilman muuta Helvi Sipilä, jonka arkistot nyt ovat tulleet siis Kansallisarkistoon. Hän on todellakin, mikä hänen nousussaan yhteiskunnan huipulla oli partioliikkeen rooli, olisi ehkä mielenkiintoista pohtia sitä. Muistaa, että hänestä tuli YK:n apulaispääsihteeri ja hän oli Suomessa ensimmäinen nainen, joka pyrki presidentiksi. Ja siinä mielessä Sipilä voisi olla kyllä hyvin kiehtova henkilö tutkittavaksi. Ei siis pelkästään partion näkökulmasta miettiä nimenomaan sitä, mikä se partion rooli hänessä oli. Sitten on sellainen yksi hahmo, joka ei ehkä kaikille enää sano mitään, mutta tämä Alfons Åkerman, mies, joka on siis ainoana kirjoittanut partiomuistelmansa Suomessa, Brigadis muistelee, Brigadis berättar-kirja. Ja ilmeisesti hän on ainut suomalainen, joka tunsi Baden-Powellin. Åkerman on todella kiehtova hahmo partiohistoriassa. Hän siis oli jo Englannissa mukana partiotoiminnassa. Tuli sitten Suomeen, kun Suomi itsenäistyi, niin tuli takaisin tänne ja nousi sitten ruotsinkielisen partioliiton johtoon hetkeksi. Ja oli ensimmäinen Gilvelin Suomessa suorittanut henkilö ja johtikin ensimmäiset Gilvel-leirit. Mutta hänellä oli sellainen taipumus, että hän riitaantui kaikkien kanssa. Ja hän on siis todella kiinnostava persona siinä, että hän kävi melkein noin kaikki liitot lävitse jossain vaiheessa, kun hän aina riitaantui ja siirtyi seuraavaan. Ja hän on hyvin kiinnostava henkilö myös siinä, että silloin kun mä joskus tätä Åkermania vähän tutkin, niin mä aina luulin, hän oli insinöörikoulutukseltaan ja ei hän oikein mitään merkittävää uraa tehnyt koskaan, mutta mä aina luulin, että hän on poikamies. Että hän esiintyi aina poikamiehenä Helsingissä, mutta sitten jostakin mulle selvisi, että hänelle oli jäänyt perhe Englantiin ja hänellä oli ties kuinka monta lasta, oliko se 4 lasta, josta yksi tuli sitten Suomeenkin, oli jossain omassa metsäyhtiössä insinöörinä sitten myöhemmin, mutta hän oli ilmeisesti eronnut ja tuli Suomeen ja omistautui sitten partiotoiminnalle ja aina leuhki sillä, että hän on Baden-Powellin kanssa hyvää pataa, mutta kuinka paljon sitä mä oikein tiedän. No sitten Anni Colan on sellainen henkilö kanssa, hänestähän on olemassa yksi tämmöinen varsin heikkotasoinen elämänkerta, jossa häntä nimenomaan urheiluvaikuttajana on kuvattu, mutta nimenomaan tämä hänen partioroolinsa, hänhän rinnastui ehkä Verneri Louhivuoreen niin kuin tyttöjen puolella, tämä Anni Colan yhtä suuri vaikutus, niin hänestä olisi kyllä kirjoitettavaa ja paljon. Ja hän on myös oikeastaan hänestä lähtee se pitkä linja, joka Suomen partiotyttöliikkeessä on ollut, että nämä suomalaiset partiotyttöjohtajat ovat olleet kansainvälisessä partiotyttöorganisaatiossa aina korkeilla palleilla. Hän loi sen perinteen. Muut tulivat sitten perässä. Siellä on siis Helvi Sipilät ja Kata Jouhket ja Doris Stockmannit ja ketä näitä nykyään nyt on ollut sitten teitä turkulaisillakin siellä. Heidi Jokinen viimeisimpänä siellä sitten, niin kaikki lähtee täältä Anni Colanista. Hyvin kiinnostava henkilö. No sitten nostan vielä yhden vähän eri parisin henkilön tähän joukkoon lopuksi, joka on vähän tämmöinen surullinen ja kiistanalainenkin juttu. On Oiva Halme, joka käsittääkseni aloitti partiouransa täällä Turussa partiosisseissä. Ja sitten myöhemmin siirtyi sitten Lohjalle ja oli Lohjalla pitkään Lohjan partiosissiksi sitten hänen lippukuntansa, vai mikä se oli siellä. Joo. Mutta hän oli ennen kaikkea Uudenmaan piirinjohtaja, ties kuinka kauan, siis vuosikymmeniä. Eka SPPL:ssä, sitten SPJ:ssä. Mä sanoisin, että piirinjohtaja 20-30 vuotta suurin piirtein. Hän oli siellä. Ja sitten yhtäkkiä hänen uransa katkesi 50-luvun, muistaakseni puolivälissä suurin piirtein, kun Veitselä leikaten. Ja kun Uudenmaan piiri kirjoitti
piirihistoriaa, niin silloin ne olivat minun yhteydessä ja kysyivät sitten, että mikä se juttu tämä Oiva Halmeen tapaus on, että minkä takia yhtäkkiä hän katoaa tästä piirihistoriasta. Ja tämä Oiva Halme liittyy siihen, että tämä on niin kuin ehkä suurin skandaali, mitä suomalaisessa partioliikkeessä on, mutta ei kukaan pystynyt selvittämään vielä, ainakaan mä en ole lukenut, mitä tapahtui. 50-luvulla oli näitä homofobia-juttuja ja alettiin levittää Lohjalla juttua, että Oiva Halmeella on suhde miehen kanssa ja se suhde on hänen oma poikansa, joka oli piirin varajohtaja. Ja tästä aiheesta on valtavasti lehtileikkeitä. Se meni oikeuteen tämä juttu. Mä en muista, mitä siellä oikeus tapahtui sitten. Mutta tämä Oiva Halme, niin hän lensi ulos järjestöstä. Hän oli ehtinyt saada hopeasudenkin, mutta ei ole mahtunut esimerkiksi hopeasusikirjaan, jonka Partiomuseo sitten... On mahtunut, mutta ei ole kuvaa. Ei ole kuvaa, niin. Anteeksi, no niin. Joo, ja sitten... Mä en tiedä, mitä hänelle tapahtui, mutta tämä Oiva Halmeen tapaus on siis semmoinen, hän itse selittänyt, mä olen lukenut niitä kirjeitä, kun hän kirjoittaa Louhivuorelle tästä, niin hän selittää, että hän joutui ajojahdin kohteeksi, että Lohja oli 50-luvulla varsin poliittisesti jakautunut yhteiskunta tai paikallisyhteisö, ja siellä niin Oiva Halme oli ollut mukana hyvin aktiivisesti suojeluskuntajärjestössä ja partiossa, ja hän väitti, että hän joutui vasemmiston silmätikuksi ja sitten keksittiin tämmöinen juttu. En osaa sanoa. Mutta tämä on oikeastaan se, kun nyt on ollut näitä ulkomaisia juttuja Amerikasta ja muualta näistä näin, niin monet on kysyneet multa, kun tietää, että mä oon partiohistorian kun verran tutkinut, niin he ovat kysyneet sit multa, että no mikäs teidän partiossa on se juttu, mistä on oltu hys. Mä ei niitä yllättävän paljon niin kuin suuria tapauksia, niin kuin sellaisia valtakunnalliselle tasolle nousseita ei ole, mutta tämä Oiva Halme on. Ja tämä olisi mielenkiintoinen selvittää, että mitä siinä oikeastaan tapahtuu. Mutta nämä kaikki tutkimuksen aiheita löytyisi sitten vielä vaikka kuinka paljon katsotaan vielä eteenpäin, että jäädä tämmöisiin ikäviin asioihin, niin vielä se, mikä on myös aika tutkimaton aihe, jota kukaan ei ole vielä, kukaan oikeasti mun mielestä kunnolla tarttunut, on tämä luovutetun Karjalan partiotoiminta. Meillä oli erittäin vahva Karjalan partiopiiri. Partiohan oli 30-luvulla hyvin vahvasti tiettyihin suuriin kaupunkiin kytkeytyvä harrastus. Turku, Tampere, Helsinki, Viipuri, ehkä Jyväskylä, sitten Vaasa. Nämä oli niitä partiopaikkakuntia. Ja sieltähän tuli nämä kaikki suuret partiojohtajat oikeastaan tuli näistä kaupungeista. Ja näihin pääsisi käsiksi kyllä edelleen vuosilomakkeen avulla tähän luovutetun Karjalan partiotoimintaan. Ja se, mikä minua on kiinnostanut, on usein se, että mitä niille lippukunnille sitten tapahtui. Jotkut lippukunnathan tulivat sieltä, niin kuin tiedetään, että toiminta jatkui sitten vuoden 1944 jälkeen jossakin toisessa paikassa. Tässä voi kertoa omakohtaisen partiokokemuksen 80-luvulta. Mä olin yhdellä suurleirillä yhden partiotyttölippukunnan savunjohtajana ja niillä luki kaikista niiden tavaroissa luki, että VTP, ja mä kysyin, mikä tämä on tämä VTP. Ne oli Viipurin tyttöpartio. Ne oli edelleen niiden tavarat käytössä leireillä siis 80-luvulla ja ne oli tuotu sieltä ilmeisesti suuri osa. Siellä oli kaikkea esiliina ja pyyhettä ja keittiöastioita, emalikulhoja ja sun muita ja kaikki oli kirjoitettu VTP. Tämä on semmoinen iso kiinnostava kysymys ja tähän nyt pitää heittää yksi tämmöinen hassu tai tämmöinen mielenkiintoinen juttu, että nykyisessä Viipurissa, jonne ikävä kyllä ja toivon mukaan vielä pitkään ei ole mitään asiaa, koska Venäjällä ei mielellään halua mennä, mutta Viipurissa on tämä entinen Viipurin maakunta-arkisto, joka oli neuvostoaikana KGB:n arkisto, nykyään Leningradin oblastin arkistonimellä. Se on sellainen funkisrakennus siellä, komea valkoinen funkisrakennus. Sotien jälkeen Neuvostoliitto keräsi kaikki sieltä Viipuriin jääneet asiakirjat sinne Viipurin oblastin arkistoon ja sitä hallinnoi KGB. Mä oon käynyt siellä pari kertaa tutkimuskäynneillä, ihan muita ei edes partiota tutkinut, liike-elämätutkimusta tein silloin
niin silmiin tarttu vaan, että sinne oli jäänyt Viipurin SPTL, siis tuon Suomalaisen partiotyttöliiton Karjalan piirin arkisto oli jäänyt. Sitä ei ollut evakuoitu ilmeisesti talvisodan jälkeen, eikä sitten jatkosodan jälkeen. Ja siellä oli niiden arkisto, oli tuolla Leningradin oblastin arkistossa. Mä jonkun tilasin ja totesin, että siellä oli piirihallituksen pöytäkirjat oli siellä. Ja KGB niitä hallinnoi, mutta oli ne auki ainakin tuossa 90-luvun lopulla 2000-luvun alussa edelleen. Että semmoista mielenkiintoista voisi löytyä sieltä, jos tähän liittää, mutta ei ole pakko lähteä Venäjälle, vaan että kansallisarkistosta löytyisi kyllä ihan varmasti tähän Karjalan partiotoimintaan aika paljonkin ainoastaan. No sitten vielä yksi, mikä on kiinnostava, ihan viimeisenä, on tämä partiotoiminta ja maaseudulla ja kaupungeissa. Kuten totesin, niin ennen sotia niin partiohan oli hyvin vahvasti kaupunkilainen harrastus. Maaseudulla partiota oli erittäin vähän ja vain poikkeustapauksissa. Ja sitten 50-luvulta lähtien, tai ehkä jo 40-luvun lopulta, niin partio alkoi levittäytyä sitten sinne maaseudulle ja ennen kaikkea sitä myötä, kun seurakunnat omaksuivat partiotoiminnan yhdeksi nuorisotyön muodoksi. Ja tämä on mielestäni kiinnostava ilmiö, että 50-luvulla uskottiin Suomessa, että partion tulevaisuus on maaseudulla, että maaseudulla löytyy sitä leviämistä, että kaupungissa on jo riittävästi partiolaisia, että Turkuun ei enää paljon mahdu, ja panostettiin hyvin paljon tähän maaseutuun. Sitten kun tulee 60-luku ja alkaa sitten maalta pako, niin nämä maaseutulippukunnat yksi toista jälkeen kuolee. Mä silloin analysoin aika paljon tätä jäsenkattoa, mikä 60-luvulla ja 70-luvun alussa partioita kohtasi, ja todistelin tuossa partiohistoriassa, että kyse olisi tästä suuresta muuttoliikkeestä, että maaseutu tyhjeni nuorista perheistä, nuorista lapsista, kaikesta tästä. Ja tähän partio ei pystynyt sopeutumaan. Ja kaupungeissa taas tapahtui se, että partio oli hyvin vahvasti tämmöinen keskikaupunkilainen ilmiö. Että tuolla lähiöissä, mitä tänne Turkuunkin syntyi ja ympäri Suomea, niin lähiöissä partiotoimintaa ei ollut. Ja sitten 70-luvun uusi nousu sitten, mikä partiolle tuli, oli nimenomaan sitä, että saatiin sinne lähiöihin lippukuntia ja sieltä tuli se kasvu sitten, ei niinkään enää sieltä vanhalta keskikaupungilta. Mutta tämä, niin että missä partiolaisia eri aikoina on ollut ja minkälaisia väärinarviointeja on tehty partion tulevaisuuden suhteen, mihin pitäisi panostaa, se on ikuisuuskysymys, mikä on tänä päivänäkin tavattoman tärkeä. Niin tämä olisi kiinnostava aihe. Ja sitten se, että minkälaisia toimintakulttuurisia eroja tulee sitten, onko partio maaseudulla erilaista kuin kaupungeissa. Pitää muistaa, että esimerkiksi maaseudulla on se ikuisuusongelma, että ne menettää aina ne nuoret johtajat, ne lähtevät kaupunkeihin opiskelemaan. Ja kaupungeissa taas sitten ainakin osa pystyy jatkamaan sitten opiskeluajan partiotoimintaa, ehkä nuorina perheellisinäkin jatkavat. Ja millä tavalla tämä on muokannut partion toimintakulttuuria erilaisiksi maaseudulla ja kaupungissa. Ja tähän löytyy hyviä lähteitä, nämä ohjantaselostukset, joissa mä äsken mainitsin, niin niissä esimerkiksi on selkeästi kuvattu sitä, että minkälaisia ongelmia maaseutulippukunnilla eri aikoina on. Kirjeenvaihtoa, kun lippukunnat kirjoittavat tuonne liittoihin ja partiojärjestöihin, että mitä ongelmia heillä on. Ja sitten tilastoaineistot tässä ihan tilastollisella analyysillakin pystytään aika paljon näkemään se, että siellä kun kysytään vaikkapa partiojohtajien määrää, niin kyllä sen uskaltaa sanoa, että kaupungeissa keskimäärin lippukunnissa on enemmän partiojohtajia partioikäisiä kohden kuin maaseutulippukunnissa. Kaikkea tämmöiseen nämä arkistot antaa mahdollisuuden. Tämmöistä, nyt mä olen sen tunnin puhunut suurin piirtein, niin voidaan mennä vapaaseen keskusteluun. Kiitoksia. Kiitos. Mainitaan tuo moodi, että jos ihmisillä on kysymyksiä. Mulla on tässä nyt, kun puhuit Fiskenin arkistoista, niin
mä yhdessä tämän kuuntelua ja siltä mä kysyn Jonna Sahalalta vähän, niin hän vastaa tällä hetkellä Helsa. Terveykset sinulle. Ja sitten hän sanoi, että mesta finns nu för tiden på Riksarkivet. Eli ne on siirtäneet sinne. Tämän mukaan sanoo niin kuin näin. Joo. Että ne on siellä. Joo, okei, ne on tulleet sinne, koska silloin ne ei olleet vielä. Silloin... Siis paljon mahdollista näin, mutta näin nyt vasta joo, no hyvä. Hyvä, että tuli täsmennys. Mun piti tuosta Jonnalle soittaa ja kysyä, mutta en muistanut sitä. Nyt sitten yleisökysymyksillä antaa varmaan mahdollisuuksia. Onko siellä täällä? Ole hyvä, Matti. Joo, mä menisin melkein siihen ensimmäisen diaan, mikä sulla oli, eli ne painetut lähteet. Siellä oli se Fennika. Ja mä olen työelämässä ollessani ollut töissä Turun yliopiston kirjastossa ja luetteloinut kauhean määrän kirjoja sinne Fennikaan aikoinaan. Ja sitten mä olen myöskin nähnyt sen, niin sen vapaakappaleen rumban niin sieltä kirjaston puoleisesta päästä. Painettuja lähteitähän on siis kirjat ja aikakauslehdet ja sanomalehdet, mutta sitten sen lisäksi on valtava määrä kaikennäköisiä mainoksia, lippusia, lappusia, ohjelmalehtisiä. Pienpainatteet on se. Pienpainatteita, hääkutsuja, jopa kaikennäköisiä. Niin niitähän on hirmuinen määrä ja ainakin siinä vaiheessa, kun mä lähdin eläkkeelle, niin sanottiin, että tämä Turun vapaakappaleen aineistossa, niin siis tämä pienpainatteet on niin kuin parhaiten järjestetty koko valtakunnassa. Okay. Se on tällä hetkellä tuolla Raision puolella ohipulkutien varressa se paikka. Ja se, ainakin silloin mä muistan, että se toimi oikein hyvin, että sieltä kun tilasi, niin sieltä löytyi. Ja siellähän on siis kaikennäköisiä ohjelmalippusia ja muun muassa painetut vuosikertomukset on semmoisia ja sitten julisteita ja tämän tapaisia. Ja jotkut tutkijat, kun he tutkivat jotakin, niin sitten kun he pääsivät sinne, niin he totesivat, että tämähän on kultakaivos. Joo, näin se on. Se vaatii vähän mielikuvitusta vaan sitten, että saa etsiä niitä. Se on semmoinen osasto, että se täytyy niin kuin tietää ja sitten täytyy osata niin kuin kysyä. Joo, kyllä, nimenomaan näin se on. Ja kaikki ei käsittääkseni, ainakaan Helsingissä ei ole vielä digitoitu. Muistan, että joo, ja ei sitä kyllä koskaan tule digitoitu. Sitä on niin mahdottomat kaikki sillä mainokset ja muut. Niin. Joo, mä on joskus tuosta yhtä yrityshistoriaa kirjoittelin joitakin vuosia sitten, niin niiden painetut esimerkiksi yrityksen vuosikertomukset tai tämmöiset, niin ne löytyi sieltä sitten. Firma itse oli hukannut ne niin parikymmenen vuoden takaa, mutta sitten niin mä laitoin sinne vaan tämän ja tämän niminen firma ja niin sieltä tuli laatikollinen ja tässä ne ovat sitten. Ja siellä oli jotain muutakin aineistoa, mitä he olivat painattaneet. Firman nimellä löytyi niiden painatteita, pienpainatteita, siis tuommoisia ehkä 8-sivuisia lehdyköitä. Onko täällä museolla muita kysymyksiä? Jos on hyvä. Itse vähän yleisemmällä tasolla, jos ajatellaan tuollaista lippukunnan historiikkia, jos sellainen halutaan kirjoittaa ja niin, että se ulottuu nykypäivään asti, niin vanhoja tietoja ja tilastojuttuja, niitä varmasti löytyy, mutta jotta haluttaisiin saada siihen historiikkiin väriä ja niin, että ihmiset jaksaa sen lukea, niin siinä on hyvä saada tällaisia niin kuin muisteluita ja tapahtumia niin päin pois. Ja siinä tulee sitten se vaikeus, että jos ne on ne samat ihmiset, jotka ovat itse olleet siinä mukana, kirjoittavat siitä, niin se on silloin vain yhden henkilön näkökulma ja mikään ei ole sen epäluotettavampi kuin omat muistelmat. Ja että jos 3 ihmistä kirjoittaa sen saman jutun, niin se voisi olla hyvin erinäköinen. Onko sulla tähän jotakin neuvoa tai mielipidettä? Joo, tämähän olisi oman luentonsa aihe, niin kuin mä puhuin vain kirjallisista lähteistä just sen takia, että tämä sinun esille nostama asia on nimenomaan just hyvin ongelmallinen siinä, no, siis on tietenkin se, että vähän, mikä on se ambitiotaso, mitä lähdetään tekemään. Niin, silloin näin ammatti-ihmisenä, historian tutkijana, niin mehän tehdään sellainen jako, että me puhutaan historiikeista ja historiasta. Historiikit on sitten sellaisia niin kuin harrastelijoiden tekemiä, joissa on hyvin vahva tämmöinen niin kuin
itse tekemisen kulttuuri ja yhden henkilön kokemus ja näkemys on muuta. Ja sitten taas historiatutkimus on sitä, että yritetään niin kuin katsoa laajemmin ja vertailla ja olla objektiivisia ja lähdekriittisiä ja kaikkea tätä, mitä historian tutkijoilla opetetaan, pitää olla. Ja yleensä niin kun historiaa kirjoitetaan, niin aina korostetaan, että pitää löytää se henkilö niin kuin toiminnan ulkopuolelta. Et silloin kun mä aloin kirjoittaa partiohistoriaa, niin käytiin keskustelua, että voinko mä kirjoittaa sen, kun mä oon ollut itse partioliikkeessä niin paljon mukana koko elämäni ja on edelleenkin jollakin tavalla partiossa touhussa mukana, että onko mä liian sisällä siihen, mutta sitten kuitenkin mä en ole ollut järjestön johtotehtävissä kuin ihan lyhyen aikaa en edes hallituksessa, mutta partioneuvostossa kyllä. Et sillä tavalla mä en ole suuria linjoja tässä järjestössä koskaan vetänyt, mutta niin sillä tavalla, että onko mä nyt sitten kykenevä arvioimaan partiotoimintaa niin objektiivisesti. Ja se on ihan hyvä kysymys. Toisaalta voidaan miettiä sitten, että jos kirjoitetaan Suomen historiaa, niin onko suomalainen sopiva kirjoittamaan Suomen historiaa, vai pitääkö sen kirjoittaa joku ruotsalainen tai englantilainen sitten, että ainahan me ollaan näin, tai turkulainen kirjoittamaan Turun kaupungin historiaa. Että ainahan me ollaan jossain määrin sitten jääviä. Mutta kyllä mä tähän sun kysymykseen vastasin kyllä sillä tavalla, että sitä ainakin ne pitää niin kuin selkeästi näyttää, että nämä ovat jonkun henkilön muisteluja. Eli että lukija ajattelee tai ymmärtää, että tässä on nyt kyse tämmöistä subjektiivisesta näkemyksestä. Näin minä muistan, että asiat tapahtuivat ja näin minä koin sen asian. Muistelukirjoillahan ei ole sinänsä mitään, niin kuin, nehän on mulle mitään tätä vastaan, ne on niin kuin hyviä, nehän on historiatutkimuksessa usein käytettyjä lähteitä. Jos ajatellaan nyt oma elämänkertoja ja muistelmateoksia, niin nehän on loistavia historian lähteitä, mutta niihin pitää pystyä sitten suhtautumaan kriittisesti ja ymmärtämään sen, että tämä henkilö kirjoittaa, niin hän kirjoittaa niitä omista lähtökohdistaan. Siis kokemus historiallakin on jonkunnäköinen merkitys on laitettu sitä historiaa tallennetaan. Se on arvokasta. Se on tuiki tärkeää, ilman muuta. Mä en vähättele pätkääkään, että meillähän on suomalaisen kirjallisuuden seura, joka kerää nimenomaan tämän tyyppisiä asioita, ihmisten arkikokemuksia ja eri aiheista. Esimerkiksi eri ammattikunnat lähettää niillä keräyksiä, että miten minä olen kokenut lääkärin työn, miten minä olen kokenut opettajan työn. Tämä apteekkarina pikkukaupungissa tai muuta tämmöisiä erilaisia teemojahan niillä on ollut. Ja nämä on niin kuin tavattoman tärkeitä, että ilman muuta ne on niin kuin loistavia lähdeaineistoja. Siinä mielessä ei pidä vähätellä niitä missään. Onkohan meillä siellä verkossa kysymyksiä? Onko siellä verkossa kellään jotain kysymyksiä? Vielä täällä. Lippukunta pistää tavaroita talteen ja sitten kun löytyy jostakin joku lippukunnan varasto ja partiomuseo pistää niitä talteen, niin mikä merkitys on lähteillä ja dokumenteilla? Nyt kun on asiantuntija lähellä, niin tämä on yksi meidän viimeisiä nuohuuksia, niin mä näytän sinulle tämmöisiä muutamia papereita. Antaako esimerkiksi tilikirjat historian tutkijalle jotakin? Nämähän on ilman muuta. Joo. Miksei? Tämähän kertoo toiminnasta heti tältä aikaa, että täällä on, mitä on hankittu vuonna 80, on askartelumateriaalia hankittu, oltu uimassa ja adventtikalenteriprovisioita tullut, niin tässä jo kertoo aika paljon. Incomes from Bazaaren, tässä on siis näin paljon tuottanut myyjäiset ja niin edelleen. Että nämähän on, siis vähän tuossa mainittiin ihan, että tämä partion taloushistoriahan on, tässä nyt on mikrohistoriaa lippukuntatasolta, mutta sitten jos mennään suureen kuvaan sitten, niin millä tavalla keskusjärjestöt ovat rahoittaneet toimintaansa. Tulee joulukalenterit ja partioarpajaiset ja kaikki nämä tämmöiset kuviot. Mutta sitten myös se, mikä on tämä julkisen rahan suhde tähän, niin se mua kiinnostaa hyvin paljon. Että kuka pystyy sanomaan, että mikä on julkisen rahan suhde ja mitä se on vaihdellut esimerkiksi eri kaupungeissa. Paljonko Turussa on vaikkapa kaupunki tukenut partiotoimintaa verrattuna Ouluun tai vaikkapa Tampereeseen. Tämä on minusta aika
mielenkiintoinen kuvio. Tämmöisestä mulla on sen verran esitystä, että se oli töissä partiossa, niin mä koitin selvittää näitä asioita, just niin, mehän saadaan opetusministeriön kautta saada mitä on annettu, kun nehän keräsi yleensä opetusministeriön kaikki nämä myöskin ne kuntien antamat rahat, ja silloin partio oli luokiteltu sinne yhdeksi omaksi luokaksi. Mutta sitten kaivautuu siinä datassa se, että paljonko Turun osuus oli se koko potista niin. Näin, niin siinä on mielenkiintoinen tutkimusaihe kyllä. Mulla on sellainen käsitys, että Turku on ollut partioystävällinen kaupunki, mutta en mä osaa sanoa, mulla on vaan sellainen mielikuva. Kun nuorisolaki muuttui silloin aikanaan, niin kun kunta ei saanut avustaa piirijärjestöä, niin silloinhan ruvettiin perustaa näitä Turun partiolaisia ja vastaavia silloin, jotta me saatiin kunnallista rahaa ohjattua niin kuin partiotoiminnan niin kuin rahoituksen, niin kuin kaikki muut järjestöt tietenkin. Että näinhän se meni silloin siinä yhdessä kohtaa. Niin Mambolla oli kysymys siellä. Niin, tuossa esimerkiksi tilikirjojen kautta sitten aukeaa tämän Balders Kautter. Kyllä. Ja 1700-luvulla rakennetusta kellarista me niitä kaivettiin, niin 30-luvulta lähtevät menemään. Että siinä on se just tämmöistä taloushistoriaa, tuosta aika mielenkiintoista se, että millä tavalla ja miten lippukuntatoiminnassa liikkuvat rahat on muuttunut sitten. Eli ei kannata heittää. Ei missään nimessä, toihan on ihan keskeistä aineistoa ilman muuta. Kassakuitit on kyllä hävitetty. Joo, no kassakuitit, nehän löytyy täältä, niillä on ehkä nyt sitten visuaalista arvoa, ne on usein kauniita ja kyllä niissäkin voi jotain tietoa olla, mutta nehän jo kirjanpitolaki antaa niin mahdollisuuden niiden tuhoamiseen, mutta nämäkin voisi periaatteessa tuhota tietyn ajan myötä, mutta ei kannata tuhota. Se on tietenkin se, että tuostahan näkee hyvin nopeasti se, mitä kaikkea lippukunnassa on tapahtunut. Tuossa vuonna 80, niin siitähän näki hyvin nopeasti. Täällä on verkossa Oskarilla yksi tarkentava kysymys. Eli onko lippukuntien selosteet siis poikaliittojen ajalta liittojen arkistoissa ja piirien ajalta piirien arkistoissa? Piirien arkistoissa voi olla, ne siis täytettiin 2 kappaleena, jolle ne voi löytyä piiriarkistoista oikein hyvin. Mielestäni Turussa tällainen oli esimerkiksi. Niin, tiedän Turun osalta sen, että toiminnanjohtajana on ollut tämä Espen 91 alkaen, niin meillä tuli 2 kappaleet, kun silloin käsin täytettiin, niin nythän ne menee netissä. Niitä tuli 2 tänne, missä me laitettiin Helsingin toinen. Näin on toinen jäljellä. Jälkeen niin voi katsoa Turun partiotoimistoon, pitäisi löytyä ne vuosiselostelomakkeet kyllä kaikki täältä. Ne löytyy siis silloin, kun tämä Turun partiopiiri on perustettu 41, silloin kun siniset ja ruskeat muodosti yhteisen piirin. Niin ne löytyy esimerkiksi Turun kohdalla, niin ne löytyy vuodesta 41 lähtien. Täältä todennäköisesti kaikki yhtenäisenä sarjana. Kaikkia muita piirejä mä en osaa sanoa, mutta ne löytyy sitten Helsingistä tietenkin, ne on siellä vuodesta 1941 lähtien, niin ne on partiopoikajärjestön arkistossa. Sitä ennen, jos on ruskea lippukunta, niin ne on SPPL:n arkistossa. SPPL aloitti näiden vuosiselostelomakkeiden keräämisen, että niitä löytyy sieltä sitten 30-luvun alusta lähtien sitten. Jos on sininen lippukunta, niin ne ei ehtineet muistaakseni tätä perinnettä luoda, että sinistä alkoi täyttää niitä vasta sitten 41-42, ja tytöt tuli sitten sieltä perässä sitten SPTJ omaksi tämän saman periaatteen. Siitä pitää sitten vähän katsella näitä liittojen arkistojen arkistokaavoja sitten, että löytyykö sieltä ne vuosiselostelomakkeet. Netissä vielä muita kysymyksiä. Jos ei, on tullut aika kiittää Markoa. Erityisesti kiitän toivottavasti sulla ei ole tätä museon historiakirjan vuodet 2022. Kiitoksia. Mutta sä oot 23 sitten perästäpäin, eikä se valmistuu. Ja kiitos, että kaikki olette mukana. Koitetaan syksyllä järjestää joku toinen yhtä mielenkiintoista. Meitä oli yhteensä noin 30 henkeä tässä mukana. Ja kiitos Pandalle tekniikasta ja kiitos Mambolle tekniikasta. Ja me koitamme tässäkin vielä ottaa yhden askeleen eteenpäin. Kiitos kaikille, että osallistutte. Kiitos Marko. Kiitos kaikille. Kiitoksia. Marko, semmoinen kysymys vielä sinulle, että saako tämän sinun esityksesi pistää jakoon osallistujille? Saa pistää. Kyllä toi on helppoa. Ennen vanhaan tehtiin näitä tilastoja ja papereita
Mutta nykyaikana ne vissiin ilmoittavat lippukunnat jonnekin. Netissä tapahtuu. Ja siihen mä en vastaa, että mistä ne löytyy nykyään. Sitä mä en osaa sanoa. Se on ihan vuosiseloste. Ja se, mitä oli itse silloin, kun oli töissä vielä ajamassa tätä, niin kun kerättiin vuosiselosteita, niin kun saatiin se massa sinne, niin voisi piirit verrata itseään niin piiriin muihin lippukuntiin. Ja siitä tuli semmoinen tämmöinen, kun käytetään liike-elämässä tämmöinen niin kuin pistekartta, scorecard tuli sieltä, että mistä lippukunta voisi katsoa, että on heidän toiminta verrattuna muihin joillakin osa-alueilla niin merkittävästi parempaa tai huonompaa. Siinä ei ollut tarkoitus sillä, että arvostellaan, vaan että antaa vinkkejä, mitä puolta voisi miettiä kehittää ja voiko sitä ylipäätänsä kehittää. Että se on ihan turhaa, kun lippukunnan lähtee kehittämään valtatoimintoja, jos se niitä ole. Niin sitten se voi unohtaa vetää ruksi päälle, että sitten kun niitä tulee, ruvetaan kehittää sitä, että saa nyt näihin sudenpentuihin ja vartioihin tässä kohtaa. Ja sitten monenhan lippukunnalla on just se, minkä sä tuossa sanoit, varsinkin niin kuin muuttotappiopaikkakunnilla. Kyllä se vaan on, mä tiedän itse Porin seutua ja tätä, niin jos kaiken sen alueen kunnista, niin tippuu tällä hetkellä lapsisyntyvyys noin 8000 per vuosi. Kun katsoo koko se Satakunnan alue, niin kyllä se voi ajatella, että sieltä sitten nuoret kun valmistuu koulutus, niin ne lähtee Tampereen tai Helsinkiin tai Turkuun opiskelemaan ja sieltä sitten löytyy se Hanibani ja se elämä ja ne työpaikat ja sen harva palaa. Kyllä. Joo, se on yksi ongelma tähän liittyen on, että nyt kun ne on siellä verkossa, missä ne on 10 vuoden päästä. Sitä mä just sanoin tässä. Eli että jos lippukunnalle voisi antaa jonkun ohjeen, niin mun ohje ainakin tässä kohtaa olisi se, että tekevät sen myös paperille. Kyllä. Tai sitten tulostavat sen myös paperille. Että nyt esimerkiksi meillä ei ole sovittuna SP:n kanssa tässä kohtaa semmoista, että tai en tiedä, on keskusteltu asiasta, mutta että meneekö SP:stä ylipäätään yhtikäs mihinkään tätä digimateriaalin talteen ja kuinka käyttökelpoista se on 10 vuoden päästä? Siis, tämä on iso kysymys. Tämä on tosi iso. Mammon kanssa Helsingissä SP:stä pari vuotta sitten ja siinä kun lounaalla oltiin, niin me keskusteltiin just, että onko SP miettinyt se, miten he arkistoi heidän niin kuin, tietty pöytäkirjat tulostetaan allekirjoittaa menee mappiin ehkä. Ja löytyy myös sähköisessä muodossa ja kaikki nämä leirien loppuraportit samoin, mutta just tämmöiset kauheat dataa, kun kerätään just lippuintien toiminnasta, ansioverosta ja muista, ettei ne ole kaikki pelkästään sähköisessä muodossa. Ja varsinkin kun me käytetään nyt tämmöisiä, niin kuin, onko se ohjelmanimi nyt Kuksa tai mikä se on nyt, mitä me käytetään tällä hetkellä, kun niitä on ollut monta edeltävää, niin missä ne datat kaikki, kun sinne on kertynyt. Ja mä sanon, että kaikki se data, kun siellä on tärkeä partiohistorian kannalta tai oleellista, mutta ainakin osa, mikä liittyy niin kuin, yleensä niin kuin partiotoimiston niin kuin arvioimiseen tai ihmettelemiseen joitakin aikakausilta, niin mihin se häviää, että onko se vasta joku painaa Delia? Tämä on keskustelu, jota käydään kaikkialla, siis, eikä pelkästään partiota, vaan yhtä lailla yrityksissä, muissa järjestöissä, suvuissa, kaikessa käydään. Yksi mikä on niin merkittävä juttu on se, että tämmöistä arkistoryhmää kuin kirjeenvaihto ei tänä päivänä juurikaan synny, koska se tapahtuu sähköpostilla. Ja sähköposteja harva tallentaa millään tavalla, ainakaan säännöllisesti. Ehkä siellä yksi käsi nousi, sä oot toinen ihminen Suomessa. Olen kuullut, että vuoden sähköpostit ottaa talleen, mutta se on, me kirjoitetaan enemmän kuin koskaan ja meidän kirjasta jää jäljelle vähemmän kuin ikinä. Tämä on se suuri ongelma, että sähköposteissa ja kaikissa muissa tässä viestinnässä niin niistä ei jää jälkiä enää. Ennen historiassa, niin kun lähetettiin kirje sinne liittoon tai järjestöön, niin se laitettiin sinne mappiin ja sitten diarioitiin ja se jopa löytyi sitten sieltä. Ja jos siihen vastattiin, niin siitä otettiin kopio sitten ja että näin on vastattu. Tämä on se ongelma. Se koskee kaikkea muitakin. Että näin se on. Mä olen ollut huomaavinani, että esimerkiksi jos on näitä piirileirejä, jokaisen piirileirillä kun on järjestetty, niin niillä on yleensä joku oma kotisivu ollut aina. Tai siis siitä lähtien, kun niitä kotisivuja oli, niin ei tästä kauhean paljon mennä taaksepäin, kun huomaa, että ei ne linkit toimi enää. Ei niitä ole siellä. Se on toinen. Ne kotisivut on myös yksi sellainen, että ei ne katoaa ja sitten kun siellä on ollut jotakin aineistoja
sitten vaikka leirilehtiä esimerkiksi, niin sinne ne jää. Että kyllä se on niin kuin sillä tavalla. Tosin valtakunnan tasollakin niin on jo aikanaan pyritty siihen, että otetaan koko Suomen internetti ikään kuin rauteen niin kuin valokuva siitä, että se jähmettyy siihen ja semmoisessa ne sitten saattaa olla. Et sehän on suuri operaatio tietysti, kun ATK-tekniikka tekee sen, mutta kyllähän sitten jo on puhuttu varmaan 10 vuotta ylikin, että tehdään näin. Ja visio on se, että sitten joskus kirjastoon tulee joku vanha partiolainen esimerkiksi ja kysyy, että saisi nähdä vanhan kotisivun, jonka mä silloin partiopoikana tein. Ja sitten mennään ja klikataan esiin sen vuoden internet. Ja se toimii sitten niin paljon kuin se toimii, että eihän siinä ne kaikki linkit toimi, mutta jos ajatellaan nyt vaikka Varsinais-Suomen partiopiirin toimintaa ja haetaan sieltä vaikka Huovintaika talvileiri, joka oli piirin leiri ja piirin toimintaa, niin kyllä kai sitä jostakin piiristä niin lähti sitten hakemaan. Mutta täytyy tietää, että se on yksi somerolainen muovifirma, jonka tietovarastosta se täytyy hakea, koska ne on sen sivuille tallennettuna ja löytyy tänäkin päivänä. Mutta täytyy hakea muovipuismaa, mutta että kullakaan olisi osannut hakea, kukaan historian tutkija ei olisi osannut hakea. Jostakin täytyisi ensin löytää joku vinkki, että mikä se on. Kommentti tuolta etäältä. Onneksi on myös taho, joka pyrkii pitämään arkistoa internetistä. Arkive.org on pelastanut monta tilannetta vanhoja sivustoja etsiessä. Toki sieltä löytyy aika harvakseltaan tutkittuna vähänkään pienempiä sivustoja. Joo. Hienoa, että jos joku tekee tätä. Mä en tunne. Tämä menee mun osaamisalueen ulkopuolelle, että mä oon vielä paperi-ihmisiä. Ok, me ollaan varmaan valmiit tässä, niin kiitos vielä kaikille ja koitetaan syksyllä kehittää joku uusi aihepiiri, mikä voisi kiinnostaa näinkin suurta joukkoa. Kiitoksia. Ja runsaasti kiitoksia sulle täältä verkon kautta tuolla.